Mutta tässä tulee tosin yksi ongelma. Siis mä oon tanssittu vähän tämän kysymyksen. Tässä luki, että Avarta makee Suomen keskinkertaiselta johtajaa. Kukaan ei halua nimetä ketään. Mä haluan käyttää yhtä esimerkkiä. En tärkeä kirjallisuudesta, vaan populaarikulttuurista. Loistava brittisarja The Office ja David Brent. David Brent on ehkä väärin ymmärrettyin hahmo viime 10 vuoden populaarikulttuurissa, koska David Brent ei ole huono johtaja. Se on se, mikä on David Brentistä niin rakastettava ja niin ihastuttava. David Brent on keskinkertainen johtaja. Hän oikeasti haluaa, että hänestä tykätään. Hän oikeasti hän palaa sen eteen, että voi kun te tykkäisitte musta ja nauraisitte mukaan, että tulet mukaan kaljalle. Ja ne yrittää ihan mitä tahansa niin kauan, vaan että ihmiset rakastaisi häntä. Ja ongelma musta tässä Eskon, mä tietenkin 95% mitä Esko sanoi, niin äärettömän helppoa niin olla samaa mieltä, mikä tietenkin on vaarallista. Mutta se, mitä mä niin pelkään, on, että tämän tyyppinen idea, siis se idea siitä, että meidän rooli on, niin kun, että ihmiset tulisi meidän kanssa megeen, tulisi seuraisi meitä näin poispäin, että se voi ajaa ainakin tiettyjä henkilöitä juuri tämmöiseen Brent-tyyliseen keskinkertaisuuteen. Siinä, että sen sijaan me mietitään, niin kun, mitä me halutaan saada aikaiseksi, me mietitään, no saadaanko me nyt tarpeeksi retweettejä. Et tässä niin kun, on tämmöinen riski. Mä nyt väitän, täten mitenkään, että... Ei ole mitään tekemistä tämän asian kanssa. No, silloin se tekeminen... Ei, retweeteillä ei ole mitään tekemistä tämän kanssa. Silloin se tekeminen, että jos sä niinku visioit tämmöisen kollaboratiivisen toiminnan, niin sä täytyy myöskin vastata siihen kysymykseen, mitä tapahtuu silloin, kun ihmiset yrittää siirtyä tähän. Ne, jotka oikeasti osaa sen, sehän ei ole se ongelma. Loistavaa, meillä on hyviä uuden tyyppisiä johtajia, fine, brilliant. Mutta mitä tapahtuu tällä niinku harmaalle väelle, joka nyt yrittää tähän, mutta yrittää tällä keskinkertaisella David Brent-tyylisellä. Me voidaan myös luoda the greatest idea can lead to bad execution. Ja tämä niin kuin huolestuttaa mua, että meidän täytyy paneutua ei pelkästään tähän kauniiseen visioon sitä, mitä voisi tapahtua, johon minäkin uskon, vaan siihen, että miten tämä pervertoituu tien. Miten, että me ei luoda niin kuin kollaboratiivisia David Brenttejä hirvittäviä määriä.